Sitten taas jatkuu. Chapter 8 part 3 ennen. Heti kun tämä taas vain menee tuohon. Bokses! Just bear with this. Loadingi, niin sanottu kuuluisa nenänkaivuhetki. Niin. Minor lacerations detected. Mikä vit? Mä en kyllä tietääkseni tonne mitä pommeja laittanut. Ja miksi tuo toinen viiva tulee seinän läpi? That was too close. Too close for comfort. No niin. Nyt aika lyhyt kirjoittaa. Hei, tämähän on selvä Daisyn Alice backpack. Quick save. Freeman, right? Freeman. I got a message for you. Make sure you don't Okei, jos minun muisti pelaa kunnolla Half-Life 1:stä, niin toi oli assassini. Tai jos niitä Sven Koppi-videot, siis proto... Ai ai! Mitä? Mitä? Missä? Kuka vi... Mitä? Kato! Sillä on näkymättömyys! Ja tällas peli! Handle with care, nimenomaan. Nyt minulla alkoi pelottamaan hieman. Täällä on vitusti liian hiljasta. Oh fuck. Tu, siinä on. Siinä menee. Ai vittu, no!
No ei! Ei! Vittu, niillä oikeesti oli näkymättömyys! No nyt et minä saanut sitä äijäkin. Tais muija oikeesti, sano muija. Kymmenen sai! One down. Ties kuinka monta jäljellä. Ainakin 2 tai 3. Ai toi ylhäällä. No, come on! Sanoin, jos mä saisin ainakin yhden sniputettua niistä. Pornot! Tuo menee. Tule! Tule vaan! Se hyppii. Come on! Come on! No, mikä maksaa? Noni. Come on, tule. Joo, et kuollu vai? Just great. Jumman kautta, nyt se pääse Mihin vittu se meni? Vittu, niit on 2! Ei, perintö! Voi vittu, miten homoa! Yks vielä! I got a message for you. Make sure you don't. Homo. Come on. Where are you, black invisible bitch?
Come on, huomioi minut. Mihin vittu se nyt oikein kipitti? Tuolla. Miten se tuolla hyppii? Nyt me ainakin selvästi pitäis olla aggroitettu. No niin, tule! Come on here! Tule! Ja ei! Aha! Sainhan myös, saatana! Niitä oli vaan 3. Vai? Siis sanokaa nyt please, että vaan oli 3. Yhdessäkin on tarpeeksi ongelmia. Hei! Vittu, se on henkku! Yes! Oh yes! No niin. Granaatte! Mitäkään meille pitkästä aikaa ollut? Joo, Proto meni pelaamaan semmoista peliä kuin Spiral Knight nähtävästi. Oho, tossa on vielä laatikko. Jää, siellä ei oo mitte. Nyt on kyllä ihan pakko kokeilla. Okei. Okay. Tänne siis. Ei jumittaa jotenkin se. No niin. Hetkinen. Eiks olis tuo ylhää joku nappula, mitä me piti painaa? No. Surface access. Oh yes, on. Tämä aukasi. Ah, tuotove. No, ettei pääse mihinkään. No niin, jes, hieno, mennä. What? Ei, no, wow. What is this it? No niin, tuu sun. Outside, for questioning. What the hell for? We caught him. We should kill him. What if they ID the body? Body? What body? Oh, yeah.
Joo. Missäs vitus mä nyt on? Tim! Ei! Vittu, tuli muuten lähellä. Kävi muuten aika lähellä sitten. Joo, mihinkäs muuta mitäs minne? Tänne? Onks tää mitään... Kuka täs mukaan ohjas? Ai täällä on tommonen systeemi tuo pohjalla. Piste. Let's go! Ja tähän tulee seuraava stoppi.